Joo, morjens. Nyt tää 14-10 tässä. Vapaa hydrauliikan paluu. Hydrauliikan vapaa paluu pitäisi laittaa. Se on näissä. Se tulppa tuolla. Tämä vasemman nostokynkän etupuolella. Aivan tuossa kynkän takana, kuten salallinen, saat näitä jostain, että kuva tuo hiukan pilkottaa. Tuolloin näkyy tulppa. Tulppa tuolla. Käsittääkseni kaikissa näissä selektamatiik hydrauliikan olevissa, eli valkoiset, punarunkoiset tai oranssirunkoiset. Se on tuolla. Tuolla noin. Samaisessa paikassa. Punaisissa implematiikeissa on hydrauliikka ihan toisenlainen. Niistä en tiedä niin tarkkaan, kun en ole niiden kanssa joutunut puljaamaan, mutta tuonne pitäisi toi vapaa-hydrauliikan paluuletku laittaa. Tuossa olet sen verran tehnyt niinku pikkuvalmisteluja. Mulla tuossa on vähän työkaluja. Mä oon perkele mäkänä toi niin, että mä itsekin näen mitä kuvaa. Ja tämä vapaanpaluletku on valmiiksi teetettynä, mä sen jo. Silloin tuossa toi niin mittasin, että tuon mittainen letku pitäisi riittää siihen. Ja näissä isoissa koneissa, eli 14-10, 14-12, uudemmat kutoskoneiset, niin tässä 14-10, 14-12 on sama perä kuin uudemmissa kutoskoneisissa. Noit sitten noit niinku 1210 tonni 1494 siitä pienemmät, niin se on pienempi peräosasto. Pienempi portaille ja muutenkin hintelämpi. Mutta tämä nyt pitäisi laittaa. Tämä ei pitäisi siinä kauhean merkillinen homma olla, eli melko simppeli. Näissä isoissa on tämä kierre, pitäisi olla 7-8 osa UNF. Ensin nyt pitää kaivaa tuolta tulppa irti. Ja seitsemän kahdeksan tuuma. Siinä on sopivaa vain 1,18 tuuma. Hylsä pitäisi sopii ton. Joo, sopii se. Tuuma 1,8 on milleinä joku 28,6. Eli käytännössä 29 millinen hylsä sopii tonne kanssa. Pitäisi sopii. Tiukaseen se ollut. Tää proppu täällä. Tämmönen tulppa. Mikä menee sinne vaihteiston voitelulinjaan. Täällähän onkin. Täällä on fiiperitiivistä. Fiiperitiivistä tuossa noin. Niin. Eihän tämmösen niin tolkuttavan piukas tarvii ollakaan. Alkaisia näyttäis samalta. Kierre näyttäis täsmäävä. Muuta kun pistetään tosta noin. Tonne tommonen. Nippa kierauttaa. Täällä on O-rengas tiivistä täällä näin. Kierrätä taas toinen sinne ensin.
sit tarvitaan? 27. Hylsy. Jatkuvat reikkää. Hylsy jatkuvat reikkää. Mitä tässä mahtaa tarvitaan? Mulla on tämmönen pitkä hylsy, kun toi lyhyt hylsy on tohon vähän silleen se. Ei oo hyvä. Kine sen ja... Sitten ei olisikaan enää kuin letkuasennus. Täällä on valmiina joutilan reikä. Kun tohon hydehalkojaan, se on ennen ollut tästä. Kaksi toimista ulosotosta. Ja tässä on se vaijer, miltä on käytetty. Nämäkin nyt saa karsin pois tästä. Mutta se tosiaan, ettei jäisi sitä riskiä, että öljyvirtaus menee väärinpäin. Niin hydraulilohkohan periaatteessa toimii kumpaan suuntaan vaan, mut se tiivistää palupuolella ei kestä kuin parinkymmenen paarin paineen. Sehän olisi saanut vähän lyhyemmin. Se on 55 senttiä letku. Sekin vielä hydraulikassa saa, niin sattuu letku hain, niin mä en sattu koitin mitata. Että joo, 55 on hyvä, jo hyvinkin mittainen, mutta olisi ehkä saanut olla vähän lyhyen. 50 senttiä ehkä, tai 4-5. Kiristetään toi tuolta. Jokaisko toi enää mitään? Sen verran kuitenkin laitko niinku korkeutta ja mutta kuitenkin sille aina kun taas kaksi kättä saa toisella tunnustella ja tosta voi. Läpivienti. Pitäis on pitoa. Thank you.
toinen 2.7. Kristaan tuo läpi vienti tosta ensin. Pitäis olla siinä. Sen pitäis olla siinä sen. Toi tosiaan täällä on kaksitoiminen, tässä raktorissa on yksi kaksitoiminen lohko, sen lähdet on tässä nämä. Sitten tämä on tuolta ulkoisen hydraulikan yksitoimiselta. Nyt toi klapikonne saa sitten halkokonne tähän näin. Tuosta paine ja tuohon palluun. Ja tämä alempi on toi. Se on niin tosiaan siinä nostolaite esimerkiksi lisäsylinterille. Mutta tämä on niin nostolaite vivun takana, eli nostolaitteen toiminnan takana tämä. Tähän tulee paine samaan aikaan kuin nostolaitteen tulee paine. Nyt kun pistää hydehalkoja letkut tuohon kiinni, niin siinä ei ole erehtymisen mahdollisuutta. Siinä öljy menisi takaperäisesti. Rekko olisi kyllä saanut olla. Ainakin 5 senttiä lyhyempi. No, kyllä se tuo menee. Joo, ei tämä tää kummempi homma ollut tämä paluun asennus. Tämä menee nyt tonne. Mulla se käsitaskulamppu nyt tuo takin taskussa. Tosiaan se paluun tulppaan tässä. Tässä se. Kynkän takana tuolla noin. Ja tämä pitäisi päteä kaikki näihin valkoisiin. Selektamatiikin hydraulikan oleviin. Niissä pikkukoneiden tuossa tulpan koosta, sitä mä en tiedä sanoa. Se voi olla, että se on pienempi tulppa siellä kuin toi 7-8 UNF. Mutta toi, nyt meillä on siinä hydraulikavalmius sitten hydehalkoja varten. Mä karsin vielä tämän täältä. Tämän vaijerin pois täältä on tää tukiputki kuori tuossa paskana. Ja et se on tuolla noin tolleen. Parilla poraruumilla rauta tuo hytilattias kiinni ja sit tuolla on latikan pätkä ja vaijeri klemmari. Millä se on kiinni tuohon vivustoon. Siinä sitä ennen käytetty, mutta nyt toi lähtee vekstosta. Jatketaan. Moro.